mikäs tämä? Hyvää isänpäi. Mikäli. Aha, näytäpä mikä se on. Ei tämä mikään. Pojat se kuva. Eikäkö näytäpä. Ei se sulle ole. Älä koske siihen. Annappa poka, kun mie katton. Hemppa perkele. Hyvää isänpäivää. Toivo, Tänne se. tiedät kyllä kuka. Jaa, no onneksi olkoon, vai että tiedät kyllä kuka. No kuka, sanoppa. Sano. Haistaa tänne se. Sanot kuka tai me päivitän Facebookiin sen. Ei se ole pokaa kukkaa. Mä olen saanut vuosikausiin. Se on vitsi. Eikö se muka erota huumoria? No mutta ei tässä ole sanottu, että minkä ikäinen läppi. Sehän voi aivan hyvin olla. No siinä sinä näet. Tästä puuttuu lähettäjä, vastaanottaja, läppi, kaikki. Tässä ole saatana postimerkkiä. No joo, mutta lähemmä kuiten kohta sinne kaljalle. Ties sanoa vähän vattakin kipeä. Eikö oikein rahaakaan? Lähet tieteen, kyllä mie lainaan. No lähemä sitten. No sano mitä sie jännäät. Naisia on vaikka on hyry. Älä minua katso. Menee Veikkosen henki. Moi, mä oon vasta tokaa kertaa täällä. Ootapa vähän. Menikö se Sirpa tuonne kuitenkin? Julli, muistat sä mua? Mieti, vaaleetukka ja vaaleet... Sori. Meillä on kohta tuppirinki. Mut mä voisin tarjota pisset. Hemppa! Me olemme jo myöhässä. Häh? Myöhässä? Mitä he pokaa horiset? Horiset, älä poka yritä. Viimeksi oli ekana tupessa. Mie ekana tupessa. Ei pokaa ikipäivä. Eikä menoksi. Katto, mitä äijät? Eikä päivä. Istukaa pöytään. Satuittapa sopivasti. Arvaappa ketä on tulossa. Tuleeko Risto ja Hans? No eikökö. Tänne tulee poka naisia. No mutta siinä maha missä painit. Ei, mutta mehän piti olla helvetti saunaa lämmittämässä. Sauna. Oota, älä hötkyile. Julli Perri. Täällä olis kylmää kaljaa. Täällä tarvitaankin selänpesijää. Mie poka, mie en nyt joua. Aina sitä sen verran joutaa. Ko mie en voiko seisoo. Siis ei sovi. Mie eikä mie olinkin menossa. Hys. Anteeksi, että tulin kysymättä sisään, mutta ovi oli Lapin lukossa. Mulla on ollut tässä poka vähän kiireitä. En Juli. tiedä. Valitettavasti joudun tuottamaan pettymyksen isäasiassa. Se kortti, se meni ihan väärään laatikkoon. Ja tajusin vasta tänään. Numero oli kyllä oikea, mutta tie oli väärä. No mie olinkin menossa saunalle. Sillä tarvittiin selänpesiä.